Morjensta. Se on vähän hiljaiset mietteet tällä hetkellä. Tiellähän sitä ollaan Merlon ratissa vielä. Siinä se on. Korit on paketissa ja on menossa tuonne lavetin kyyttiin. Se on 2007 lokakuusta, kun minä aloitin nämä kurottajahommat. Ja tällä erää se on nyt tulossa ehkä päätökseen. Tää ainakin vähäksi aikaa. Eihän sitä ikinä voi sanoa, että ei koskaan. Että ihan mukavia hommiahan nämä on. Ei siinä. Se on hiljentynyt niin paljon nyt tämä Kuopion osalta, että Ramirentti päätti siirtää koneet tuottavimmille alueille. Jään itse kyllä Ramirentille vielä töihin tähän tekemään kaikkea muuta sitten. Mutta kurottajahommat nyt on ainakin toistaiseksi taputeltu, että katsotaan mitä se tuopi tullessaan. Se on pitkä aika tuo, no 17 vuotta olisi tullut lokakuussa täyttä. Näitä on ajettu. Jos jonninlaista. Onhan sillä joku videokin. Minun täällä YouTube-kanavalla on jo. Ja sieltä löytyy sitten noita. Minä voin panna tähän. Mulla voi olla tuolta. Minä etin vähän vuosien varrelta on kuvia. Niin minä kahtelen. Minä pistän. Jos mitä minä löydän, niin pistän vähän kuvia tähän nyt sitten jatkeeksi. Kahtokeepas ne kuvat nyt. Joo, nyt on kuvat kateiltu. Mutta kyllähän siinä on moneen muista nostettu. Pitää kyllä puuta koputtaa, että ei ole mitään isompaa, ei ole henkilövahinkoja eikä mitään. Että muutamat persmäet on laskettu kyllä, että niin ei mitään sen isompaa, että on. Pienillä materiaalivahingoilla on mennyt. Joku ikkuna on särkynyt tai sillä lailla, mutta ei niin mitään muuta. Että sillä kantilla on mennyt ihan hyvin. Yksi rengasko on irronnut aijaissa ja sitten itselle on käynyt se nilikkaveri silloin yhden kerran siellä, että se on mennyt itseltä, että ei onneksi muuta ole sattunut. Että kuitenkin aika paljon näiden konnetten kanssa on pelannut. Niin voi sanoa, että ihan on mennyt hyvin omasta mielestä ja ilmeisesti ihan hyvin nyt asiakkaiden puolesta. Kyllä ne on tykännyt. Kyllä ne jo kyseli, että jos ajat joskus kurottajalta, niin ilmoita heille. Että hyökin tietää sitten, että vissi osasivat tilata samaan miehen, että kai sitä on jotakin tehnyt oikeinkin tässä hommassa. Nämä kun on sellaisia asioita sitten nämä, että isot yhtiöt, niin ne tarvii sitä voittoakin saada, ymmärrän mä senkin, että se on, tämä tilanne on nyt aika hektinen tällä rakennusalalla, että aika isoja yrityksiä on kaatunut tällä hetkellä. Niin työt on nyt tiukassa. Mutta aika näyttää, mitä tehdään. Ei heitetä kirvestä niin sanotusti kaivoon vielä. Ja eihän sitä tiedä, jos tulee vaikka, eihän sitä vedä, vaikka kaivuriakin tulisi ajettua vielä. Onhan minä sitäkin ajanut aina silloin tällöin. Joka kesä on oikeastaan opia hommia kaivellut vähän. Risaapi nähdä nyt, että mitä sitä ruvetaan tekemään. Mutta nyt jää ainakin tuohon vuokraamon puolelle sitten tuohon pihamieheksi, että se on vähän erilaista. Olen minä sitäkin tehnyt tuossa, että lastaille jo puraa ja vien tavarata ja mitäpä siinä nyt sitten onkaan. Milloin mitäkin, hätäapuna sitten remontin korjuutin. Sen semmoista. En tiedä, olisi mukava tietää, mutta on niitä nyt melkein se 17 vuotta, niin aika monta nostohan sitä on tullut tehtyä.
Saahan tiedä, että mitenkä paljon niitä kaikkia on, mutta monenlaista. On monta tarinata. Ois kerrottavana noista nostoista, mutta pari on ehkä semmoista mielenkiintoisemmista. Tuo entinen ajojärjestelijä, niin se kyllä järjesti yleensä mulle semmosia keikkoja, että niinku välillä itteenikin yllätty, että pystyykö näitä tekemään. Ne on jäänyt ehkä, se on kaksi ehkä mieleenpainuvimpata keikkaa. Että mentiin tuonne rännin asennukselle kurottajalle ja sillä oli aika pehmeä se piha vielä. Sinne ajettiin vielä semmoista pururattaa pitkin, sinne ei olisi tietä sinne takapihalle. Se kone upposi siihen mänömatkalle jo akseleittaan myöten. Ja mä ajattelin silloin, että niin tästä ei tule mitään. Ja ne tuli ne asiakkaat sanomaan kanssa, että eiköhän tämä ollut tässä. Että minä ajattelin, no eläkkehän vielä luovuttanut. Minä nostin vain koneen ilmaan ja tukijaloilla ja kakkoslausia renkaiden alle. Ja ajettiin kohteeseen. Vähän puomilla ehkä avitettiin sinne. Ja eikö kohteeseen vaan. Ja koneen vaan pelattiin jaloille ja homma hoidettiin sielläkin. Sieltä vaan hommat taas saatiin. Se jäi ehkä mieleen itselle, että se oli ehkä pahin paikka, missä ollut nostamassa. Se oli tosi pehmeä. Mutta sieltäkin vaan selvitti. Ja sitten toinen tarina on semmonen, en kerro nyt hirveän pitkästi, näistähän olisi vaikka 100 vuotta voisi kertoa, niin kävin kissan pelastamassa. Se oli aika lailla alkuaikoja kurottajan kanssa touhuttiin. Niin kissa puusta pelastettiin tuolla saaristokaupungissa. Palokunta oli yrittänyt sitä pelastaa, mutta ne ei ollut saanut sitä alas, niin minä kävin sitten Merlolla sen pelastamassa. Se lähti sen omistaja mukaan tuonne korriin ja me haettiin vaan kissa pois puusta. Se jäi kyllä mieleen kansan, niin oli niitä tarinoita, että mitä on itselle jäänyt niin kuin mieleen. Onhan niitä varmaan tosi montakin. Eihän sitä tiedä joskus, jos haluatte, niin voin mennä kertoa näitä kurottia tarinoita lisääkin. Pistäkää kommenttikenttiä, jos haluatte kuulla. Nähän näitä on sen melkein 17 vuoden aikaa, niin on vaikka minkälaista tullut. Mut kyllä se voi hiljaiseksi vettää tämmönen uran loppu tavallaan, vaikka ei sitä tiedä ikinä, että loppuuko se vaan, jatkuuko se, sitä ei voi sanoa. Kyllähän töitä on tekevälle, se on ihan varma juttu. Ne ei Suomesta lopu, että se on itsestä kiinni kyllä, että mitenkä on töitä. Minä olen ainakin sitä mieltä. Mutta joo, minä lähden pistämään nyt tämän viemään tämän koneen. Se lähtee seuraavalle työmaalle tuonne toiseen kaupunkiin, niin Lavetille vien tämän. Hyvästelen tämän koneen. Tämä ei ole se oma ajokki, missä luki ne murrikantarat. Tämä on uudempi vehe. Siitä loppui jo ajoaika. Mutta hyvästelen tämän koneen. Tällä on nyt pari viikkoa menty. Hyvästelen teijättiin. Pysykkehän kanavalla ja tilatkee kanava, että saadaan se 4000 täytteen, niin päästään löylymittari arvonta. Eikä, että siinä minä lähden tosiaan tänään mökille. Huomenna on vapaa päivä. Ja tänään ota ehkä kulauksen kuplivaa illasta, että se on sen verran tämä ura kuitenkin ollut itselle merkityksellinen. Mutta ei kai siinä minun puolestani hyvää torstaita ja morjensta.